Vai ehkä sä vaan kuvaa paskavideolla tuolla VX? Ei, mä menen sitten jos mä teen trip-videon, niin... Tää olisi niinku tosi paska intro-klippi, josta Timo ei tuu tykkää. Mä laitan toi intro. Humu, where are we? Tampere City. Jere is in the bathroom. We can't see him right now. Mä pesin joskus näihin aikoihin hampaat silloin viime. Hei hoi. Fuck this horse. Lavskossa. We have arrived in Helsinki. Onks tää se VX? Ei. Mikä tää on? Onks tää joku HD-kamera? Onks tää nyt se GoPro? Tää on GoPro. Okei, tää on se. Jere, where have we arrived? Helsinki. Burger King. Ei nyt oikein Jeraan lämmennyt tää sijainti. Mä en halua Burger King. Se on niinku semmonen pakkojuttu, että sun pitää kosketella niitä. Niilo siilikin pitää testaa. On paska. Homo. Ampari, hei vittu, mä saatan pätkälle. Se oli linssi. Toi on ihan varmasti tulee siihen videoon. Vittu, mä vaan näin aluksi on paska. Sitten linssi eteen tulee amperi, se pörräsi siihen hetken. Häh? Joo, mä kuvasin.
pätkälle. Köpö. Hyvä köpö. Mä sain pätkälle. Janger. Jou! Noniin. Näin ne legendat syntyy. Hää? Nyt! Ukko! Laske. Mitä vittua? Tai toi tulee bängerikseen se video. Joo. Hienosti. Vielä kerran hei. Vielä kerran. Milloin sä? Mä en oo nähnyt ikinä sut tekemään. Häh?